Mun mielestä meillä on tässä tosi paljon hyödyntämätöntä potentiaalia Suomessa, ei ainoastaan paikkatiedon hyödyntämisessä, vaan myöskin ihan yleisemmin datatalouden hyödyntämisessä. Ja paikkatieto on yksi tämmöinen ikään kuin sovellusalue, missä me nähdään lupaavia mahdollisuuksia. Mä olen Kari Klossner, työskentelen Business Finlandissa datatalouden ohjelmanjohtajana. Meillä on tavoitteena saada aikaan uutta kansainvälistä liiketoimintaa, missä suomalaiset yritykset vie maailmalle uusia ratkaisuja, mikä perustuu datan jakamiseen arvoverkoissa. Meidän käsityksen mukaan varsinkin digitaalisten ratkaisujen alueella Suomi on toimintaympäristönä vallan erinomainen. Meillä on hyvinkin korkea koulutustaso. Meillä on nuoria ihmisiä, jotka ovat ihan diginatiiveja. Meillä on nuoria yrityksiä, jotka ovat syntyneet digitaaliseksi ja ovat lähteneet liikkeelle siitä, että hakevat sellaisia liiketoimintamalleja, missä digitalisaatio mahdollistaa tämmöisen radikaalin skaalautuvuuden kansainvälisille markkinoille. Tällä hetkellä niin kuin pääosa asiakkaista on Suomessa, mutta myöskin sitten Norjassa. Norjaan ollaan nyt suuntautumassa juurikin vientiponnisteluissa. Sitten meidän asiakkaita on myöskin Virossa ja Ruotsissa. Yksi asiakasprojekti myöskin USAssa. Mä oon Matti Turunen, mä oon operatiivinen johtaja Vectorialla. Vectoria on niin kuin erikoistunut tämmöisten tietomallien ja paikkatiedon visualisointiin, että me halutaan tuoda se data kaikkien eri sidosryhmien käyttöön infrarakentamisessa. Monesti niin kuin infrahankkeissa niin kuin julkinen sektori on se tilaaja-organisaatio, mutta sitten rakentajat on sitten taas yrityksiä ja sitten taas ne meidän palvelun käyttäjät voi olla sitten niin kuin hyvinkin eri taustaisia ja siitä syystä on sitten niin kuin oleellista, että se on helppokäyttöinen ja kaikki pääsee sitä dataa hyödyntämään, mitä me sieltä jaetaan. Tietomalli siitä rakennuksesta, semmoinen 3D-kuvaus, visualisointi esimerkiksi rakennuksesta tai sillasta. Ja sitten siihen liittyy myöskin ominaisuustietoa, eli että voi olla niin kuin vaikka tietoa, että mistä se on rakennettu tai siihen liittyvistä materiaaleista tai ominaisuuksista. Eli se on se visuaalinen kuvaus ja sitten myöskin se ominaisuustieto. Me yritetään vaikuttaa siihen, että yritykset ymmärtäisivät, mistä tässä on kysymys, ymmärtäisivät, millaisia mahdollisuuksia heillä voisi olla ja tällä hetkellä ehkä hyödyntämättä, millaista dataa heillä on, millaista dataa heillä voisi olla, millaista dataa heidän kumppanuusverkostosta voisi löytyä ja miten sitä yhdistämällä voitaisiin luoda uutta arvoa kansainvälisillä markkinoilla, uutta skaalautuvaa liiketoimintaa. Me toivotaan, että me saadaan aikaan tämmöinen muutos, että yritykset oivaltavat tämän ja toisaalta pitää ymmärtää ja pitää sitten muuttua. Ja kumppanoitua. Me halutaan, että yritykset löytävät toisensa, löytävät julkisen sektorin toimijat, yhdessä lähtevät viemään eteenpäin tällaisia konsortiohankkeita, niin kuin nyt vaikkapa Helsingin yliopiston hanke, mikä oli myöskin täällä esillä tänään. Että se, että me tätä tapahtumaakin tänäänkin tänne tuotiin, niin se ei suinkaan ollut sattuma. Me vierailtiin täällä syksyllä, me tutustuttiin muutamaan hienoon yritykseen, joka täälläkin tänään olivat esillä, ja innostuttiin siitä, että täällä on paljon hyvää pöhinää. Tampereen kaupunki on vienyt asioita paljon eteenpäin vauhdikkaasti. Ja meillä on erittäin hyvä kumppani Business Tampere, jonka kanssa me haluttiin tämä yhdessä tehdä nimenomaan Tampereella. Tampereella on niin paljon hyvää osaamista ja sen takia meilläkin on suurin osa meidän firman porukkaa on Tampereelta. Että täällä on hieno ympäristö ihmisten oppia ja kehittyä ja yliopistoja ja hyviä oppilaitoksia, josta ponnistaa. Ja sitten Nokia-tausta kyllä näkyy aika monella edelleenkin, että täällä on hyvä oppikoulu teknologia ja ohjelmistokehitykseen. Ja sitten Tampere on myöskin hyvin innovatiivinen ja kehittyvä kaupunki. Että esimerkiksi meillä on nyt sitten Pirkkala-Linnanmaan ratikkahankkeeseen tuotetaan tämä tilannekuva, niin se on yksi hyvä esimerkki siitä, että miten Tampere kehittyy ja haluaa käyttää uusia teknologioita sitten kehityksessä.